vielä. Eikö tämä ole viimeinen kysymys? Joo. Mä sanon sellaisen vielä faneista, että se mikä mua on ilahduttanut ihan valtavasti on se, että se faniposti mikä tulee meille, niin se ei ole sitä, että mä rakastan salkkareita tai te olette ihan tällaisia. Vaan siellä esimerkiksi viime viikolla oli sellainen, mikä oli musta niin loistava, Suskan kanssa lämmitti meitä molempia, kun Noel teki hissiremontin. Ja hissiremontti maksoi 30 000 €. Niin Hyvinkäällä hissin korjaajat oli miettineet kahvipöydässä, että mitä tehtaalla, mitä se Noel teki? Ei sitä, että ei tuollaista voi tapahtua tai onpa niinku roskaa tai käsikirjoitus ei ole ymmärtänyt, vaan he olivat miettineet, mitä Noel teki, koska se oli niin kallis se remontti. Ja he laittoivat meille kysymyksen, että mitä se Noel oikeasti niinku teki sille hissille, koska 30 000 € on paljon hissin korjaamisesta. Ja se kertoo mun mielestä sitä sitoutumista, eikä se, että onko se vaan niinku huonoa tai hyvää. Näihin sanoin kiitos. Kiitos teille, kiitos Jasmine.